Kennelliiton kävelytesti on lyhytkuonosille roduille tarkoitettu terveystutkimus, joka on ollut käytössä vuodesta 2017 alkaen. Kävelytestissä arvioidaan lyhytkuonosuuteen liittyvän ylähengitystieoireyhtymän vakavuutta ja sen avulla voidaan karsia jalostuksesta pahiten oireilevat yksilöt. Testi on hyväksytty, jos koira kävelee 1000 metrin matkan roduille asetussa määräajassa, lämpötilat pysyvät sovituissa rajoissa ja palautuminen tapahtuu 15 minuutissa. Tämän lisäksi eläinlääkäri arvioi ylähengitystieäänien voimakkuuden asteen ja sierainten ahtauman kävelytestin aikana. Kävelytestitilaisuudessa on aina paikalla kävelytestin valvontaan perehtynyt eläinlääkäri. Kävelytesti antaa kolmenlaista tietoa koiran ylähengitystieoireyhtymästä. Itse kävelytestiosuus antaa tietoa koiran rasituksen siedosta ja lämmönsäätelystä, jonka lisäksi eläinlääkäri arvioi koiran ylähengitystieäänien voimakkuuden ja sierainten ahtauden. Yhdistämällä tiedon näistä kaikista kolmesta osa-alueesta on mahdollista tehdä vastuullisia jalostusvalintoja. Kävelytestitilaisuuksia järjestää rotuyhdistykset, niiden jäsenet ja eläinlääkärit.